No, täällä on jo talvi! Jospa mä täällä Sääksellä lähden vähän potkukelkailemaan. Heippa! Vau, miten paljon on jo lunta! Mä lähden ainakin näin lumikengillä. Heippa! Täällähän voi heittää myös potkupyörälenkin. Nyt on kyllä oivallinen keli lähteä pilkille. Hei! Jes, moro! Moro! Ihanaa! Hyvää! Joulua kaikille! Moikka ja tervetuloa Sääksille tai Paloheinään! Thank you.